Mutta tänään mä uskaltaudun esittelemään kaikelle kansalle minun kaikki karmeimmat ratsastusnäytteet ja alkupään hirveimmät mokat ja kaikkihan ei ole tullut videolle, mutta ne mitä mulla on. Ja mun toi uusi estevalmentaja nyt sanoi tosi hienosti, että höpölöpö, ettei kukaan ole täydellinen, kun mä olin sillä, että enkä mä nyt pilaa tätä hevosta ja. Että kun mä istun hirveän helposti niin kun liikaa myötään esteillä, että mä vaan nyppäis suusta ja mä oon vähän varovainen siirtymisissä, että mä vaan nyppäis suusta, koska silloin vanha kipu muistisuussa ja se hirveän helposti aukoo suutaan ja ensimmäistä 4 kuukautta niin olin hirveän varovainen sen suun kanssa, että se on niin semmoinen alitajuinen juttu, joka on vähän jäänyt päälle. Niin se oli mulle vaan, että hei haloo, että ei kukaan ole täydellinen ja silloin kun pyrkii kehittymään, niin ei kannata miettiä ollenkaan tämmöisiä asioita. Ja sehän on vienyt ja mun kohdalla kaikista isoin juttu, että hevonen tykkää olla mun kanssa, tykkää tehdä mun kanssa töitä, niin mä saan silleen jo vähän anteeksi sit niitä mun mukia. Mutta nyt mä päästän kaikki katselemaan minun karmaisevia ratsastusnäytteitä. Okei, tästä laitetaan video pyörimään. Perunasäkki pomppii siellä. Toi on mun noita yksityistunteja, kun mä otin puoli vuotta. Ihan vaan itsekseen aina tunteja. Mut näette, että ihan vähän jäykkää menoa. Toi on tommonen arabiali. Sitten toka videossa niin se rupeaa olemaan jo jonkun kuukauden. Mä kävin yhden kesän sitten tuolla Kaarelassa, Malmin kartanossa Helsingissä. Ja tässä on tämmönen vanha, kiva, vähän isompi heppa, jolla mä sain sitten mennä. Että mä menin alkuun vaan eestinponeilla, että mä opin istumaan laukassa ja tossa nyt jollain lailla ja mä istun laukassa, no joo. Mutta on se ensimmäisen jo melkoinen parannus. Sitten tässä ollaan Itä-Helsingissä Östersundomissa aamutunnilla ja voihan hyvänen aika. Mutta toi ravi oli mulle tosi pitkään kaikista haastavin. Että ja miksei vieläkin, mutta siis onhan tää tämmöstä aika hirveän näköistä menoa. Toi on 190 senttinen tammaali. Tässä on sitten mun toka oma hevonen, entinen kisaheppa Saksasta, Holsteineri. Aivan ihana luonne, tosi kiva. Mut niin kuin näette, niin en pistä menemään kunnon laukkaa, että sit kun mä myin sen seuraavaan paikkaan, joudun myymään, niin sehän sai puolessa vuodessa ihan mielettömät lihakset. Et mun ongelma on vieläkin vähän esteillä, että jos mä jäskettää, niin mä en uskalla mennä kunnon laukkaa. Ja jos opettaja käskee mennä ja nämä valmentajat kun painottaa sitä isoa laukkaa tai siis ratalaukkaa ja jos sua jännittää, niin se kuulostaa sun mielestä sit ihan hullulta. Et mulla oli pitkään sit se, että no en varmaan mene, että mua jännittää. Mutta kyllä mä nyt oon oppinut jo vähän paremmaksi. Sitten tässä on tallilla, missä mä rupesin käymään sitten täällä maalla, niin tossa mä menen tämmöisellä velssillä, se on ihan hirveän mukava, kiva automaatti ja menee muotoon ihan automaattisesti ja sillä rupesin sitten saamaan ekan kesän jälkeen, niin tässä on niinku puoli vuotta, 8 kuukautta ratsastettu. Ja tässä on ensimmäistä kertaa esteitä. Tää on tämmönen möhköfantti. Ja ihan kiva tunti oli. Mutta tässä nähdään sama hevosen kanssa ongelma, että eteenpäin ei niinku sit niin millään, jolloin mä menen tonne, mä alan ajamaan sitä sinne laukkaan. Eli et sä niinku et oikein sit istu alas. Tässä mennään sitten tällä samalla hevosella maastoesteitä ja se kostautui sit se lötkölaukka. Eli tää kaatu tää hevonen siellä nurmella. Ja mulle ei käynyt mitenkään, mä niin kun tulin oikeaoppisesti eli pyörähdin sieltä, tein semmosen kuperkeikan. Tulin niin kuin, ja mulla oli turvaliivi päällä. Mut se oli jotenkin ihan karmea kokemus, koska just se, että se meni semmoista puolinukuksissa olevaa laukkaa ja sotkea tuomiin jalkoihinsa sitten ja sitten mä tipuin sieltä. Ja tuo oli eka kerta ikinä maastoesteitä ja kuvastakin näkee, että mä oon ihan paniikissa. Se oli semmonen, että siinä nyt sitten mä oon ainoastaan nyt sitten Vienon kanssa ruvennut taas uudestaan menemään. Et sen jälkeen en mennyt kellään, et siitä jäi kyllä kammo. Sitten tässä on kesällä menin tämmöisellä
opetin tai vähän projektihevosena tämmöstä lämpäriä. Se oli aivan ihana luonne, kylläkin jo 16V, mutta jos ei olisi ollut lämpäri, en ole roturasisti, mutta siis tämän hyvän laukan tekeminen oli kyllä hirveän haastavaa, niin kuin se nyt lämminverisillä voi olla. Vaikka se oli hirveän hienosti pidetty, sitä oli hierottu ja kaikkea, että se oli sillä niin kuin oli helppo lähteä tekemään. Mutta tästä hevosesta mä sain itseluottamusta ja mä sain kärpäsen, että mä haluan oman projektin, jota tehdä. Ja niistä hyvistä kokemuksista, mitä sain tämän hevosen kanssa. Ja mä olin tutustunut sinä kesänä me oltiin yhtä aikaa tuolla tallilla. Mun tytön kanssa töissä, Marikan kanssa ja hänen hevosta rupesin sit kanssa silloin ratsastamaan. Ja me käytiin yhdessä ton lämpärin ja hänen kanssaan niin tosi pitkillä maastovaelluksilla, että ihan 17 kilometriä tehtiin. Ja tää kaikki kasvatti mun itseluottamusta. Että uskalsin mennä maastoslaukkaan ja hevonen vähän kuumu ja no siitäkin selvittiin hengissä sitten. Että kaikista tämmöisistä niinku huomasi, että hei, että mähän pystyn aikaisemmin kun olin vähän kadottanut. Mä olin varmaan niillä yksityistunnilla jotenkin kadottanut sen maastakäsittelyn idean kokonaan. Et kun mä oon kasvanut maalla ja mä oon kouluttanut pienenä ties vaikka ja mitä niin kuin vasikoita ja kissoja ja koiria ja kaikkea, niin sitten yhtäkkiä kun sulla oli aina, sä tulit tallille ja sulla oli hevonen siellä valmiina, niin sit se niin kuin jotenkin, et tajunnut, että hei, että mähän osaan tän, että tämähän on mun juttu ja mähän tykkään tai osaan, mutta siis että mä nautin ihan hirveästi eläinten kouluttamisesta ja mulla on semmoinen, mä oon aina tykännyt ihan hirveästi siitä. Niin sit ton hevosen kanssa mä jotenkin muistin, että niin joo, tää on se koko juttu, että kun sä pääset maasta tekemään hevosen kanssa asioita ja se rupeaa luottaa ja tykkään susta, niin sit se tavallaan loppu tulee vähän niin kuin puoliksi itsekseen. Vaikka ei tule, mutta se on ehdottomasti toi maasta käsittely on mun niin kuin vahvuus. Ja sitten mä tän Suomen hevosen, tän Lumon kanssa, niin ekan kerran hyppäsin esteitäkin. Ja siinähän on nämä tyypilliset alkupääongelmat, eli nojaa eteen ja röjähtää sinne esteen jälkeen ja kaikki nämä. Mut uskalsin, se on ehkä se tärkein, koska toi jännitti ihan kauheasti, toi pikkutikut tossa. Tässä sitten taas mentiin estevalmennukseen vähän aikaa ton ekan kerran jälkeen, kun mä ratsastin tuolla mun kaverihevosella. Ja sitten, no siellä Peru sitten sinä päivänä se varsinainen pitäjä, josta mä olin kuullut, että on hirveän kiva ja mukava ja tilalle tuli sitten tämmönen harrasteohjaaja. Ja mua jännitti sitten jotenkin se niin kun valmentajan vaihdos niin paljon, että kun mulla oli vielä hevonen, jolla mä en ollut ikinä mennyt kunnolla esteitä, jonka niin kun ratalaukka on kauhean semmoista voimakasta ja joka sitten jännittyessä silloin vielä niin kaatu sitten ihan huolella niin kuin sisäänpäin. Yritäpä siinä sitten niin kuin kaartaa esteelle, niin mua jotenkin ahisti ihan super paljon sen kanssa niin kuin lähestyä estettä. Ja oikeastaan tää video tässä, niin tää on ainut siltä kerralta, että sit mä niin kuin sanoin, että mä en halua enää jatkaa, että mun kaveri, se omistaja tuli sitten ratsastaa sillä. Ja mä en ole niinku ikinä muulloin jättänyt valmennusta kesken. Et mulla on kyllä tosi monesti tullut, kun mä oon ahdistanut esteissä varsinkin sellainen olo, että nyt mä lähden kotiin ja itku kurkussa. Mut sit mä oon aina sanonut vaan itselleni, että nyt hiljaa. Tai just pakottanut itteni jatkamaan ja sit siellä lopputunnissa mulla on aina sitten kuitenkin tullut hyvä mieli. Se on isoin ero nytten edelliseen, että nyt mulla on niin kun 2 viimeistä kertaa niin olleet ihan alusta asti, niin kuin, että on pystynyt keskittymään alusta asti. Ja tämä ongelma on ollut koulutunneillakin ihan sama, että nyt on pystynyt sitten paremmin keskittymään. Ja sitten nythän me käytiin tämä kaatosade-video, niin se oli nyt toka kerta, kun menin takaisin tänne samalle kentälle, jossa oli ollut tämä huonosti mennyt paha muisto noista valmennuksesta, niin nyt sitten se oli tosi rento ja ihana ja siitä tuli sitten hyvät muistot, että sain niin kuin korvattua tämän negatiivisen muiston mielessä. Eli tässä mennään mun tokia ikinä harjoitusestekisoja. Vai olisinko mä mennyt yhden ihan pelle puomiluokan. Mutta tässä on niin kuin mä menin sinä kesänä 2 harjoitusestekisaa. Molemmat radatunoihin mua jännitti niin paljon.
mutta tää heppa jotenkin sai mus niin kun, sen ajatuksen kytemään, että joo, mä haluan tämmösen säpäkän eteenpäin pyrkivän hevosen, koska toi Velshi, vaikka se on aivan sellainen automaatti koulutunneilla, niin se on niin kuin, se on kans kisannut aikaisemmin esteitä ja se oikein heräsi eloon ja se vähän niin kuin vei mua siellä radalla, mutta mä tajusin silloin, että tämmönen hevonen on aivan ihana, kun sä ei tarvitse, kuitenkin ne hevoset, millä mä olin aikaisemmin mennyt, esteitä 2 semmoista heppaa, niin niillä on niin vahva semmoinen lapsimuudi ja niitä sai potkia niin kuin eteenpäin, varsinkin normaaltaudilla esteillä. Ja sit yhtäkkiä mulla on hevonen, joka 50 jo innostuu ihan täydellisesti. Ja sit mä sain sellaisen niin kun olon, kun sä kuitenkin pysy handussa, että sitä pystyy laukkaa niin kun hallita. Mut se meni niin kun itsekseen eteenpäin, vaikka toki näillä rauhallisilla tämmöisillä on oma tehtävänsä ehdottomasti. Mut joo, unohdin radan molemmilla kerralla, eli ei edes tullut sijoitusta. Et se oli niinku vähän sellainen nolo, mutta näitähän tarvitaan näitä harjoitteluja. Sitten ollaankin jo maneesissa, eli mentiin ekaa kertaa maneesiin. Ja siis tossa just näki, että mitä siinä alussa kävi, että meni vähän vienolon ehkä se, että kun se on hirveän raaka noissa esteissä. Ja sit jos mua jännittää, niin se tuppaa sitten tiputtelemaan. Tai eka se kuumu silloin alkuvaiheessa ja sit se tiputteli. Mut sit kun se päästi kiinni siitä hommasta, niin sit sillä oli ihan täydellinen imu. Et puolet tunnista jo, tai puolet ajasta, niin oli ihan täydellinen imu. Mut me siis tehtiin niin, että me mentiin ihan omalla ajalla, oltiin vuokrattu koko maneesi. Kannettiin esteitä ihan rauhassa, hevonen otti kopissa ihan rauhassa. Tehtiin niin eri lailla kuin normaali estetunti ikinä. Ja me oltiin siellä siis varmaan 2 tuntia ja tehtiin, mä sanoin niin kuin ensimmäiset 40 minuuttia tuolle mun kaverille, että mua ahistaa, en mene kyllä mitään ja va. Ja kauhean kitinä. Mut sit mä sain jotenkin pikkuhiljaa siellä niin kuin 1 tunnin jälkeen, mä rupesin sit niin kuin tekemään asioita. Mut kun normaali tunnilla se on aina ollut se viimeinen 5 minuuttia, kun mä oon oikein päässyt kiinni siitä niin kuin hommasta. Ja nyt ei ollutkaan mihinkään kiire ja sai ihan rauhassa tehdä. Ja Marika, mun paras kaveri tuolla tallilla, niin aivan ihana. Mä sanoin sille, että sillä ei ole mitään väliä, että sä et ole mikään ratsastuksen opettaja. Siellä on enemmän väliä, että mulla on joku, joka vaan sanoo mulle, niin kuin, että istu penkkiin, muista hengittää. Ihan tämmöisiä normaaleita asioita, mutta siellä on vaan joku, joka tukee mua, koska silloin kun mua jännittää, niin mulle ei ainakaan saa huutaa, eikä saa sanoa, että mitä sä jäät sinne tukkeeksi ja nyt vauhtia. Ja tossa just näkee tossa yhdellä videolla aivan ihanasti, kun se sanoo, että tuut vaikka laukkaan, no ei se haittaa, tuut vaikka ravia. Eli Marika on niin kuin loistava estevalmentaja mulle tossa tilanteessa. Heippa pärski siellä ja tosiaan kun se oli ekan tunnin, niin kun se on kuitenkin kuuma heppa ja nämä oli uusia nämä esteet sille kokonansa, niin sehän oli alkuun, että se ei ottanut kävellä ollenkaan. Jos otit ohjat käteen, niin heti raville ja niin kun sulla on herkkä ja kuuma hevonen, niin sun pitää olla aika tarkkana siinä, että nopeita apuja ja selkeitä apuja ja tukea heppaa. Eli toi tarvii multa hirveän vahvan tuen. Nyt kun on niin kun harjoiteltu veteen menoa, niin mä oon aina aikaisemmin istunut sillai niin kuin etukenossa, että tää hevonen varmaan hyppää tästä. No viimeksi kun mentiin, niin mä istuin niin kuin ennen esteitä istutaan, eli hyvin vakaasti siellä penkissä, niin avot hevonen teki pikkuhypyn siitä sitten. Eli hevonen tunsi sinne, niin kuin, että hei, tää ihminen on nyt menossa. Eikä ole sillai, apua, mitä tapahtuu? Elikkä se, niin kuin se mun oma fiiliksen muutos siinä mun omassa tekemisessä sai hevoselle sen aikaiseksi, että se niin kuin menikin sit niin kuin ei mitään, koska toihan on mukavasti pelkää vettä, mutta siitä aiotaan päästä nyt kyllä eroon ihan nopealla aikataululla. Tai no, ei mikään eläinten koulutus ole, se ei ole se oikea, mutta kuitenkin, että koko aika niin kuin totutetaan pikkuhiljaa. Laitetaan tänne nyt vielä tää
meidän ihan ensimmäinen harjoitusestekilpailut. Eli oltiin tuolla Perhossa, siellä on ammattikoulun maneesi. Ja kun hevosen entinen ratsastaja on harrastusohjaajaksi opiskellut, niin se oli hevoselle tuttu maneesi. Ja se oli mulle hirveän tärkeää, että saadaan niin kun, katsottua hevosen kilpailuhermot. Koska se oli alkuun tosiaan, että se oli vähän säpäkkä ja sillä oli kipumuistoja ja muita, että näkisit miten se reagoi kilpailussa. Ja mä olin myös antanut itselleni luvan mennä osaan matkaa raviaan, koska silloin musta vielä tuntui, että se tiukan mutkan tekeminen on sen kanssa aika vaikeaa. Niin sitten mä otin ne varsinkin ravissa. Ja siellä mulla on tullut se hyvin helposti se radan unohtuminen, just jos on tiukka mutka. Ja sitten sama, että kun se on ollut semmonen pitkä suora, niin tykin kuulasta lähdetään siihen kaukaa vielä siihen esteelle. Ja sitten kun sen esteen jälkeen tulee just tiukka mutka, niin mä laskin siinäkin sitten sen raviin. Vaikka se meni tosi kivaa rauhallista laukkaa kyllä koko ajan. Että ei olisi ollut kyllä ehkä syytä. Mutta se, että me saatiin 2 puhdasta rataa, oliko se 40 ja 50 vai 50 ja 60, en muista enää, niin silloin on ihan mielettömän iso henkinen merkitys ollut mulle. Että vaikka mitä rutinoita tulisi, niin kyllä se kuitenkin siinä kohtaa se puhdassuoritus, ei tyylistä väliä, niin oli mulle tosi tärkeää. Totta kai tuolla on kaikki nämä maneerit, mitä jännittyneen ihmisen ratsastuksessa on, mutta so what? Eli tuossa on 2 ensimmäisestä estetreenistä videoita. Tai 1 video, paras video siitä ensimmäisestä ja sitten kun siinäkin mulla vähän viimeiset 10 minuuttia vasta rupesin ratsastamaan hevosta kunnolla ja sitten noi kaikki muut on siitä toisesta. Et meillä oli aika pitkä se koronatauko ja sitten sitä edellinen maneesivalmennus oli mennyt vähän päin honkia, kun siellä oli ollut 6 hevosta ja hevonen kuumu kauheasti ja mulla oli vähän koko ajan semmoinen olo, että se ei niinku handussa se hevonen, että ja sen jälkeen ne 2 valmennusta sen tauon jälkeen niin oli vain 2 hevosta, jolloin heti paljon helpompi keskittyä ja ei tarvi miettiä, että ootko jaloissa ja kuumuuko hevonen ja muuta. Ja nykyään se sietää kyllä jo tosi hyvin niin kuin muita laukkaavia hevosia, kun siellä on vain 1 toinen laukkaava hevonen ja mä annan sille pitkät ohjat ja mä oon opettanut sille sanan käynti, että mä en rupea niin kuin kiskomaan ohjia ja yhden ohjan pysäytystä ei aina pysty tekemään. Niin kun mä sanon sanan käynti, niin se heti laskee käyntiin tai se heti rauhoittuu ja silloin jää se vetokilpailu pois siitä. Ja sitten siellä on vielä vähän laukkanäytettä tosta kuukauden takaa ja suurin osa puhelimen muistista, kun on poistanut noita kauheasti noita videoita, niin siellä on ollut kouluvideotakin, mutta tossa nyt pari kuvaa. Mä oon käyttänyt sillä apuohjaa nyt 2 viikon ajan. Kun hevosella on kipumuistia suussa, niin sitten kun se apu jotenkin rauhoittaa sitä. Meillä oli tosin tossa nyt koulutunti ja mentiin semmoisia suoristavia harjoituksia ilma-apuohjaa ja sain tosi hyviä niin kuin vinkkejä siihen, että miten mä saan suoristettua hevosta, koska se apuohja ei välttämättä sitten hevonen itse hoksaa kantaa itseään, vaan se apuohja pakottaa sen kantamaan itseään. Että nyt sitten apuohjat tavallaan antaa mulle kyllä rauhan, että kun se hevonen rauhoittuu se apuohjan myötä, niin mä rupean ratsastaa paremmin. Ja nyt kun mä ratsastan paremmin, niin nyt mä voin jättää sen sitten pois ja hevonenkin muistaa ajoittain sitten apuohjasta, että hei, minäpäs voin kantaa itseäni ja sitten minä muistuttelen sitten lopun aikaa sille. Lukion jälkeen mulla oli 1 sellainen puskalämppäri, mun kanssa sitten puskailtiin. Kun mä en käynyt lapsena ollenkaan tunneilla, en päässyt, kun asuin siellä täällä keskellä metsää. Lallit oli kaukana, että mä kävin pianotunneilla pienenä. Vanhemmat kuskas sinne. Et se oli se pääharrastus. Et se oli se lämppäri silloin lukion jälkeen ja sitten sit mulla oli ylläpidossa vähän aikaa lämppäri. No senkään kai paljon mitään sillai opittu. Sitten oli toi Holsteineri, toi Kake. Ja Kaijuksen kanssa sitten sen kanssa mulla avautui tämä rentolaukka. Mutta ei senkään sit kun mä olin opiskelija, niin hevonen ylläpito, niin sitten ei ollutkaan enää varaa niin kuin valmennuksia. Että on vähän tämmönen, että monella on just se tilanne, että on kyllä varaa hevoseen, mutta ei ole varaa enää käydä valmennuksissa.
Mä pitkään mietin, että ostanko mä hevosen vai käynkö sillä samalla rahalla valmennuksissa, mutta se on se suhde, jonka sä luot sun omaan hevosen. Se on kuitenkin niin paljon isompi juttu, että vaikka sulla vähäksi aikaa, niin kuin mulla on vähäksi aikaa, tietty osa omasta kehityksestä pysähtynyt nyt Vienon kanssa, niin samaan aikaan on osa sitten paljon parantunut. Että se on vähän tämmönen niin ja näin. Hyvä, toivottavasti tykkäsitte videosta. Laittakaa ihmeessä kommenttia. Ja se on mun puolesta moro!